Toivotaan, että ei lakaa. Source STK base 06 ladannut kohta. 07 ladannut. Ei tää nyt varmaan näin kauoista lakkaa. Tää kuumottaa kun on näin pimeetä. Häh? Kun mä pelaan Slenderia. Pelaat. Joo, Feed Kimi. Oo. Teet sä video? Joo. Häh? Oo, Snap joo. Okay. Ei vittu oikeesti. Hei, nyt me saadaan oikeesti 8 sivua. Nyt me voitetaan tää. Tapetaan se saatana Slenderi. Kuoli. Vähän kuumottaa. Ei vittu. Onks minun pakko pelaa tätä? Helvetti. Jätkä, ole mies ja pelaa loppuun asti. Oi liian. Se sulta ei kysytty. Ei. Toi kuumottava talo. Ei. Ei ääntä yhtään kivalta. Ollaan vittu Mario Karttia vielä. Pelaat. No joo. No ei kyllä vittu se jaksa. Kova ei vai? En mä jaksa. Harja se hyvää musiikkia, sä laitan toi yhteen videoon. Mikä on YouTubessa. Mikä video? Tää on Brinkki. Vähän kuumottava talo. Latais jo 35 Se sekkaa. tulee kohtosta noin. Ei. Niin toimiiks tää noita latausten jälkeen siis? Toimii. Joo. Okay. Hei, sun täytyy käynnistää uudestaan Steami. Steami. Niin. Missä se lappu on? Ei tästä olisi ollut lappua tälläkään. Yes. Täs pysty hyppäämään, mä oon tyhmä. Missä ne... Nonii, yes. Sillä tos. Nää tynnyrit, ei. Black Mesa. En tykkää tästä yhtään. Jossain täällä on pakko olla lappu. Mä haluan kerätä ne laput, ne on just hyviä. Lappuja. Kuulostaa tosi Laput on tylsät parhaita ja Slenderi. pelit. Kuulostaa tosi tylsät pelit. Kerätään lappuja. Miten saat sit kun olet kerännyt lappuja riittävästi? En tiedä. Täältä on mihin mä siirrän nää jutun tästä työpöydältä tää Black Mesa. Tää on tiersään Täällä on lappu. Sä poistat ne. Aidas työpöydältä? Joo, ne voi poistaa. Okay. Lappu can't run. Siis toi mistä työpöydällä on toi kuva tosta ja sit toi missä on toi... Joo. Hyvä. Täältä tuli kiva musiikki. Hei toi... Lapsi. Mitä vitus tää toi on? Koskaan käyttänyt tästä. Tätä. Just tätä. Kattonut kaikkea muuta. Mä kuumottaa. Me pois. Mie tykkäs sinusta, Hirveelläkin tullut. Me pois. Kauas pois. Me pois. Mä en tykkää sinusta. Homoseksuaali. Hirveelläkin. Saatana raiskaaja. Half-Life 2, vaikka toiminnoista. Onko mitä vittua? No vaan samoitetta. No. Oikeesti jos sä oot siellä oikeesti, niin mie oikeesti. En mä oo siellä. En oikeesti. Kokeillaan. Tuo ketipaan vittu minun maailta. Mistä toi alkaa kuvaa?
Onko se päällä? Oho. F9 varmaan. Kuvaaks automaattisesti sitä peliä, jos mun sen laitat päälle tonne? Ainakin yksi siihen vasemmassa yläkulmassa FPS. Joo, numerot näkyy joo. Joo, sit painat F9 ja sit jos se muuttuu punaiseksi ne numerot, niin sit se kuvaa. Tuolla loppu. Hihihihi. Can't run. Mä pääsin karkuun sitä äsken. Miks mä mukaan pystyisin? Don't look or it takes you. Joo. Kuuluuko tuossa ääntä musta tuntuu, että toi kyllä on ihan tosissaan. Kuvaaks toi... Ja se just kuumottaa mua. Kuuluuko tossa ääni hyvin tossa? Missä? No sä kuvaa. Oot se... Mun täytyy oikeesti auttaa sua jossain vaiheessa, täytyy katsoa niitä kuvasuosituksia. Vittu mä alkaisin nyt pelaa. Mene sinne... Voi helvetti, en mä saa sitä selittää. No vittu tule pois sitä. Ui, mene pois. Hei, et siellä saa olla siellä. Maita. Ketä se? Poista. Kimi. Perkele. Hei dude, mä kuvaan video, sä huudet. Hei dude, hei. Mä oikeesti näin. Mä luulin, että mä pystyn kuvaamaan tässä puhelusta tätä videoa, mutta en mä näköjään pysty. Niin, jos sä tehnyt asioita loppuun asti, ei pahalla. No kun mä en kerkennyt, kun mä... No niin, koska sä hoppuilit sun jonkaan, kun se tuli semmonen häkki. Mitä? Häkki? Äkkiä tehdä video, pakko tehdä. No kun mä aloitin sen ja sit sä alat hinnitsemään sen jälkeen. Tää on full side, vai Half-Life me pois, mä en tykkää. Janus! Half-Life side vai full side? Mikä? Kun täällä on video capture setting, niin full... Älä koske niihin! Mitä se on Half-Life side? Half-Life on puoli. Ei kun half side. Half side, puolisivu. Älä koske niihin. Mä otan heille. Tää auttaisko tää? Ha! Täällä on neuvon. Me pois Slenderi, minä tykkäsin oikeesti. Minä vihaan sinua. Minä tulee auttaa. Ei. Hei, täällä se kuumottava kun tunne, kun takaa tässä kuuluu ääniä. No niin, nyt säädettää kai mikkiä. Front mic realing. Joo, hyvä sieltä sitä laitat sen mikkis päälle ja... Sitten Windows 7 äänet. Se pitää olla se sounds, mikä Windows, joo, stereo, multi-channel. Stereo vai multi-channel? Stereo. Älä koske siihen, niin no se stereo kyllä. Sitten JBG, ilmankin pois. Koska se on täysversio, sä pystyt käyttää kaikkia toimintoja, mitä siitä löytyy. Joo, mutta siis mä päästään... Me pois, nyt mut siis mä aloitan kuvauksen millä? F9, joo. F9, siinä mä näkyy. lopetan sen F9 myös. Joo. Ja sit se, mistä mä kattoo se video sitten? Siinä se Vieve-nappula, siinä näkyy siinä videokansiossa, tai siis osiossa. Joo, no vitun sama siis. Mut siis nyt meillä on peli ja F9. Niin. Kannattaa varmaan sanoa siihen alkuun jotain, et se ala... Morjesta. Nyt pelataan Black Mesaa kaverin kanssa Skypessä, ja älkää ihmetelkö, jos mun kaveri höpöttää tai hommia tuolla. Koska se pelaa Blend, tai vitu paskasia kuitenkin. Niin. Noniin. Aloitin alusta, että en mä tiedä yhtään. Tässä on ihan tiedoksi sinnekin katsojille, että täältä löytyy Zetatu King ja Ninja Kimi, kyllä. Joo. Niin. Mä oon pelannut ite tätä Half-Life 1 kyllä, sitä ihan ensimmäistä. Mutta en muista yhtään tarinaa enää. Mutta tää näyttää kyllä paljon paremmalta siihen verrattuna. Toivottavasti ei hirveästi lagaa ensimmäistä kertaa kuvaan tällä ohjelmalla tätä. Ja toivottavasti on ihan hyvä laatusta. No. Ei muuta kuin kattokaa vaan. Leave me alone. Oh my god, mikä toi oli? Mä en tykkää tosta yhtään. Hyi. Yksi asetusjuttu tulee vielä. Tää hiiri on vähän vitu himminen. Laitetaan tuohon, kun on ottanut vähän nopeampaa hiireä. Kaksi nopea. Ei, tää on just aika hyvä.
Hihi, toi on ollut kiva. Vois. Ei. Ketä puu on? Ei. Nyt ei oo aika se kun levätään. Nyt ei oo lepäämisen aika. Tyttö hei. Nyt ei lepäämisen aika. Joo. Näyttää yllättävän tutulta tää paikka. Kiva puu. No. Hyvää päivää, Jarkki. Vanhempaa versioon nähden. Halo. Moi vaan. Hihi, pois. Oh, sieltä tuli meidän paras ystävä Jarppi. 5/8. Tatu, mitä vittua? 5/8. Joo, tähän ladataan. Tästä lataa puolet tästä videosta. No niin. Jotta hiisisti. Missä on? Se oli siinä 5/8 saatiin, joten... En tiedä pelaanko tätä enää. Hyvää päivän Miten te jatkoa.